ainakin se, että se päivä oli niin kuin minuutilleen niin kuin muiden määräämä. Mutta se oli kyllä aika paljon niin kuin sillä tavoin rennompaa aikaa, että mä muistan esimerkiksi semmoisen mummeli, luultavasti minun nykyistä ikäni nuorempi, joka käveli sinne sosiaali- ja terveysministeriön toiseen kierrokseen. Ja sitten hän katsoi, tuli sisään, kukaan ei ole häntä estänyt. Sitten hän sanoi, että mä toin tervaa, että kun ajattelin, että ministeri on kovilla. Vastaan kiitoksia. Sitten hän kertoi vaan, että sauna ja terve pitäisi auttaa. Nykyään ei kyllä tällainen, sanoisiko vapaa välintuo, niin ehkä ihan onnistuisi. Se on hyvä tietää, että ei näitä valita näitä paikkoja itse. Että mä oon itse asiassa tullut sekä sosiaaliministeriksi että oikeusministeriksi niin, että mä en ollut Suomessa. Sosiaaliministeriksi mä tulin, kun mä olin Nicaraguassa. Ja muuta kysyttiin, että kelpaako sosiaaliministerin paikka, työministerin paikka, sosiaaliministerin paikka. Sitten mä lopulta hermostuin, kun mä otin IPUn kokouksessa. No niin, kaikki muut paitsi puolustusministeri. Sitten kun mä tulin takaisin, sitten me tultiin jostain maaseutukierroksesta, niin sitten kuulin, että musta on tullut ministeri. Ja sitä sitten juhlittiin siellä Managossa. Tuo Paavo pyysi mut sisään, ja tämän mä oon kertonutkin näissä niin sanotussa virallisessa muistelmissa. Ja sitten sanoin, että alkaisit sä ulkoministeriksi. Mä sanoin, että oli niin kuin, että oho. Mä sanoin, että entäs sitten Pepe, eli Pasi. Ja sitten mulla on sille muuta. Mä sanoin, että jaa. Sitten hän sanoi, jatko Lipponen, hän sanoi niin, että olen puhunut presidentin kanssa, että sillekin kyllä sopii tämä. Sitten aivan käsin sanoi, että jos te otatte tämän riskin, totta kai. Huonosti. Ja millä tavalla huonosti? Sillä tavalla, että mä en ollut tarpeeksi hieno ja mä en ollut se ministeri, että en ollut ajatellut. Ja vertaus sitten sosiaali- ja terveysministeriö, missä mä olin hyvin luonteva ministeri, oikeusministeriö, jossa niin kuin hyväksyttiin juristi. Huonosti se niin kuin vähän meni. Mutta sitten se oli sinne nuoremman polven diplomaatteja, jotka niin kuin tiesi mun tämän ihmisoikeustyöpuolen ja kaiken tämmöisen, jota mä olin jatkanut Suomessa. Mä olin ollut, tiesi, että mä olin ollut seksuaalivähemmistöjen puolta ja mä olin ollut romanien puolta ja saamelaisten puolta. Mutta että mulla oli sinne oma kannattajakunta. Niin se meni ihan semmoiseksi, niin kuin, ei nyt ihan nokkapokaksi, mutta tämmöiseksi kuitenkin, niin kuin, että kun minun mielestä virkamiesten pitää valmistella asiat, mutta tällä tavoin oli. Mutta kyllä ne ammattitaitoisia ihmisiä. No erittäin ammattitaitoisia, mutta niillä oli se oma linja. Ja niin kuin mä edelleen sanoin, että ne oli ne jotkut, jotka ei enää ole enää ulkoministeriössä. Että siellä joutui niin kuin voittamaan virkamiesten tuen, jos näin voi sanoa. Entistä sidotumpaa aikataulua. Millä tavalla? Siis aamusta iltaan, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen, niin minun yksityiselämäni oli toisten käsissä. Se oli niin kuin se minusta niin kuin kaikkein niin kuin isoin juttu. Sitten se, että minusta oli hämmentävää se, että itse asiassa presidentti oli työnnyt aika kauaksi valtioneuvostosta ja eduskunnasta. Ja kun minä olin sitten pitkästä aikaa semmoinen presidentti, joka oli ollut 20 vuotta kansanedustaja. Mä tunsin kaikki kansanedustajat vielä silloin tullessani presidentiksi. Ja mä oon ollut 10 vuotta ministeriössä tehtävissä. Niin musta se oli kauhean yksinäistä. Se oli tehty niin kuin miehelle. Se, että puuttuu vaan, että olisi ollut univormu, se olisi ehkä helpottanutkin. Kyllä se oli henkilökohtaisesti se oli minusta hyvin niin kuin hankalaa aikaa. Mä koitettiin vääntää niin kuin presidentin puolison niin kuin tämmöiseen ulkoiseen formaattiin. Hattuja ja käsilaukkuja ja iltapukuja, kaikkea näistä puhuttiin aivan kamalasti. Minusta koitettiin tehdä niin kuin Tellervo Koivisto ja Eva Ahtisaaren seuraaja. Naisen kohdalla oli erityisesti sen, että milloin oli liian iso käsilaukku ja milloin oli mitäkin. Ja se on vaikuttanut perheeseen. Se on vaikuttanut perheeseen siten, että meidän lapsista kukaan ei halua olla politiikassa eikä julkisuudessa. Mä oon loppuikäni poliisivartiossa, niin joskus kun ihmiset sitä kyselee, niin mä sitten vaan koitan naureskelee, että onko se vaaraisin. Ei, että ne vahtii vaan sitä, että mä käyttäydyn kunnolla. Seksuaalinen niin kuin monivärisyys, niin se on aika tavalla hyvin hoidettu. Se on mennyt yllättävän nopeasti.
yllättävän nopeasti. Ei se nyt ihan niin kuin varmaan niin kuin punto prikko niin kuin joka kohdasta, mutta täytyy aina sitten muistaa se myöskin, että nämä onneksi nämä asiat arkipäiväistyy ja ihan kaikkea ei aina voisi tehdä vähemmistölle sitä, mikä enemmistölle. Se on niin kuin teknisesti mahdotonta, mutta se pitää tietysti hyväksyä, että vähemmistöjen ihmisoikeusasema, kun sitä katsotaan yksilötasolla, niin kun se pitää katsoa, niin se voi vaatia aina vähän enemmän rahaa. Oli sitten kyse minkälaisista vähemmistöstä tahansa, mutta muun muassa kielivähemmistöstä. Samalla tavalla kuin suomalaisten maine on kasvanut Ruotsissa nyt, kun on tullut muita, joita on vaikeampi hyväksyä. Niin samalla tavalla Suomessa saamelaiset ja romaanit alkaa olla ihan melkein ihmisiä, kun on tullut muita. Mutta se on aina tämä enemmistö-vähemmistö. Se on hurjan vaikea viedä ongelmitta eteenpäin. Mutta kyllä se vaan on semmoisen niin kuin elävän yhteiskunnan tae ja turva. Se on ympäri maailmaa tutkittu, että erilaisuuden hyväksyminen on luovuuden lähde. Ja sitä kautta se pitää yhteisön hengissä. Se, että me ollaan tehty 100 vuoden aikana tästä niin kuin hyvä brändi, niin se on hieno asia, mutta kaikki tämmöiset, niin kuin, on se pereen tai suun tai minkä tahansa maine, niin se vaatii jatkuvaa työtä. Eli hyvä historia ei vielä takaa sitä, että on samanlainen tulevaisuus ja sen takia musta kaikkien pitää olla mukana. Kyllä se onnistuu, kun vaan tiivistetään yhteistyötä yhdessä.